tyypit. Tänään mä teen jotain kakkaa, Evaden Halloween kakkaa, koska tää näyttää ihan kakalta. Mä haluan testata tätä. Mutta tuolla on Jonkler! Niinku bra! Why? Älä sit tuu beatboxaa mun Mitä mä just äsken sanoin? Mä sanoin, että älä tule beatboxaamaan mun naaman eteen! Älä nyt! Tyypit, mä en osaa enää pelaa. Älä nyt mua vaan jahtaa täällä. Täällä on muutakin tyyppejä. Mä en osaa kääntää mun ruutua enää. Älä nyt tule sieltä tyhmä Jonkler. Tässä tulee siis joku maailman pieni video, koska mä en osaa pelata tätä. Niin. Kohta kuolee joku varmaan. Miten mä niin arvasin? Siis niinku, mä vaan kannan tätä. Sit se vaan niinku tiputtaa itsensä siitä pois silleen. No älä nyt! Okei, mun se oikeesti rakekuittaa. Tää on ärsyttävää. Tää on ärsyttävää. Jonkler! Tää alkaa oikeesti olla jo enemmän ärsyttävää. Älä nyt sinä sieltä tule. Hetkinen. Mä kerran. Hetkinen. Mä näin, että jollain oli melkein samanlainen avatari, minkä mä oon kerran tehnyt jossain Avatar Creator-asiapelissä. Että mä nyt toivon, että ne ei oo vaan tullut varastaa mun jotain hemmetin skinniä. Ne on silleen, ja mä ostan tän. Vaikka siinä oli kyllä headless, mutta no ne on varmaan ollut sillä. Mä ostan joku fake headlessin tän headlessin tilalla. Mä ostan kaikki muut paitsi headlessin. Niin. Transparent. Mikäs tämä nyt on? Next words are invisible and reveal when up close. Jaha. Mä näen sut. Typerä kakka Mario-asia. Typerä kakka Mario-asia. Hetkinen, mä haluan kuittaa sitä yhtä vitsin kakkatrendi-asiaa. Että mä niinku vaan hyppää jostain kakasta ja sitten mä niinku oikein kun se on kakka, on nykyään joku kakka. No. Mä en osaa kääntää enää ruutua tässä kakkapelissä. Saatana. Mä en oikeesti enää osaa pelata tätä kakkapeliä. Siis tää kääntäminen ruutua tässä pelissä on nykyään niin hemmetin vaikeeta. Mä haluun, että normaali Evade nyt tulee Herran Jumala takaisin. Tää on ihan kakka tää. Mä en mene pelastaa tuota kerran kun mä vitsi kannoin ja se vaan tiputtaa itseänsä ulos. Tai no en mä tiedä painoiko mitään tai jotain. Mutta bro, mä käännän oikeasti koko ajan mun ruutua. Niin silleen. Jumala, mä käännyin koko ajan mun ruutua, bra. Siis välillä jos mä vaan menen eteenpäin, niin se tarkoittaa sitä, että mä en osaa kääntää mun ruutua. Yleensä vaan käännän mun ruutua.
Mutta tämähän nyt vasta vaikeata on, kun en mä enää osaa tehdä sitä. Kakka. Ehkä mun pitäisi taas palata nyt siihen johonkin Escape the Roblox Gwenin Desert-peliin. Ehkä pitäisi palata. Tää on... päivitys on ihan roskaa. Please Eva nyt fiksaktaa. Mä en osaa enää edes puhua. Fiksaktaa. Okei, korjatkaa tää typerä päivitys. Silleen, että mobiilipelatkin voi kääntää ruutua. Survive 2 special rounds. Mä oikeesti itken, jos täältä tulee special round Catyard. Drab! Mikä hemmetti on rooftops? Toi näyttää kakalta. Toi näyttää kakalta. Rinnen tanssipin. Mistä on mun vitsi? Drab on mun oikeat mun lempimappi. No, Desert Buski on hyvä, mutta Drab on parhain aina. Multilayered. Mä toivon, että tälle ei oo tapahtunut mitään. Mä toivon, koska mä en oikeasti pysty enää... Ja mä toivon, että mä pystyn vielä niin sillä jotenkin vähän emotehoppaa. Koska mä vähän opin emotehoppausta, mutta en kauheasti. Okei, tää on aika helppoa. Okei. Mä en osaa kääntää mun ruutua. Jonka mä oon sanonut 1000 kertaa. Se on vähän pidempi aika niin kuin sillä. Paitsi että päivitys on oikeesti ihan kakka. Mä en oikeesti osaa aina kävellä. Tää musiikki on hyvä, mut silleen niinku... Mä en jaksa, kun noin vaan tulee tuolta silleen tang. Mä oon oikeesti jossain hemmetin tryhard serverissä. Kattokaa nyt tätäkin. Kuinka? Siis anteeksi nyt mitä? Helve. Mä en tätä musiikkia koko aika. Mikäs tämä? Ai joo. Joo. Mä osaan vähän tällä. Nah, bro! Ah! Siis mä oon parempi kuin ennen. Ehkä tää päivitys on sittenkin aika hyvä. Mä en silti osaa pelaa. Mä silti osaa pelaa. Kakke. Mitä helkuttia täällä on nyt tapahtunut? Mä en tiedä mihin mun pitää mennä. Se on ovi. Kakka. Mistä mä pääsen pois? Jumala. Mä en tiedä mihin mun pitää mennä. Ei oo täällä. Okei, Drab on ihan kakka nykyään. No on tää silti hyvä mappi, mutta sillä, mutta en mä niinku osaa enää päästä niinku mihinkään täältä. En mä tiedä mihin pitää mennä. Tyhmä. Anna Commander ei päässyt.
oikeasti jaksa kuunnella musiikkia enää. Ja niinku oikeesti. Täällä on 1000 tryhardia, jotka hemmetti niinku vaan jamppoo täällä niinku silleen. Ja sitten täällä on tää vielä tää hemmetin. Mitä? Camping spot! Just joo! Camping spot! Just joo, mutta mä lopetan tämän videon, koska mä en jaksa enää jäppää täällä, joten pappa.